No niin, morjesta vaan katsojat. Se on kakkakomedia kesä, joka täällä jatkuu. Ja tänään ollaankin sitten täällä vähän ulkosalla sitten täällä Niihamaan täällä liikunta-alueella. Tulin tänne, kun himassa oli niin säkelin kuuma ja siellä haisi niin perhanasti paska. Ja se paska haisi nimenomaan sen takia, että mulla on tässä 3 tämmöistä movie, eli Knocked Up Movie, sitten mulla on tässä Superhero Movie ja sitten mulla on vielä tässä tämmönen kuin Disaster Movie. Kyllä, mä otin nyt 3 samaan, koska niin kun, en mä oikein usko, että mä pystyn puhumaan näistä kaikista yhden jakson verran, mutta aloitetaanpa ensimmäisenä tästä tämmöisestä elokuvasta kuin Knocked Up Movie, tai toisaalta nimeltään The 40-Year-Old Virgin Who Knocked Up Sarah Marshall and Felt Super Bad About It. Joo, eli kuten nimestä voisi päätellä, niin tämähän on sitten suora parodia sitten näihin mikä siinä on, Seth Rogen ja näiden tyyppien komedioihin, eli se oli se 40-Year-Old Virgin, mikä oli sitten kuuluisa komedia tähän aikaan. Tää on vuodelta 2009, en nyt ulkoa muista sitten, koska tää tuli tää Jonah Hill, Superbad ja nää. Mutta kuitenkin näiltä huitteilta sitten, ja tän on ohjannut se äijä kuin Craig Moss, joka oli vastuussa tästä mahtavasta superkomediasta 30 Nights of Paranormal Activity. Se mistä muistatte, että mä tykkäsin todella paljon, mutta tää lähtökohta nyt on siinä mielessä vähän parempi, koska siis tämähän on justiin siis parodia tästä 40-Year-Old Virginistä, jossa oli pääosassa se tyyppi, mä kirjoitan sen nimen tähän, mä en nyt yhtäkkiä muista kuka se nyt olikaan se. Mutta sehän on aika saakeli hyvä komedia ja myöskin olen nähnyt sen Superbadin. Ja se on todella hyvä komedia kans. Elikkä miten tehdään komedia, joka parodioi toisia komedia-elokuvia? Täällä on muuten sikakuuma, jos ihmettelet, että hikivalu. Ja siis tulin pyörällä tänne sitten kotoa sitten tänne vähän maaseudulle sitten, jos ihmettelet. Miksi näin hikistä äijää tässä ruudussa on? Niin, mutta olin selittämässä sitä, että tää on lähtökohtaisiltaan niin kuin parempi lähtökohta kuin se vitun Paranormal Activity, koska tää on valmiiksi jo hauska elokuva. Että niitten ei tarvitse mitään muuta kuin tehdä sillä lailla, että kopioi ne hauskat kohtaukset siitä hittikomediasta ja korvata ne uusilla, ehkä jopa vähän vielä roundchameilla kohtauksilla kyllä. Tää oli todella vahvan R-luokituksen komedia, mikä on aina plussaa mun kirjassa. Ja täytyy sanoa, että nämä näyttelijät, joiden nimeä nyt en muista, en tiedä, en ole nähnyt heitä missään muussa elokuvassa. Brian Callen, Noran DeWolf, Mirkia Monroe, Stephen Kramer, Clickman. Täysin nobody mulle. Mutta nämä kaikki oikeastaan näyttää näiltä niin kuin alkuperäisen elokuvan vastineilta. Ja juonihan tässä on ihan sama, että 41-vuotias ukkeli ei ole saanut koskaan Bill Hardia, niin se lähtee sitten kaverettansa kanssa metsästämään Bill Hardia. Ja tässä on paljon paljasta pintaa, ihan toimivia, hauskoja vitsejä kyllä. Se, mikä tästä jäi ehkä kaikkein parhaiten mieleen, oli tämä kaveri, kun siinähän oli oliko se Superbadissa vai 40-Year-Old Virginissa oli se McLovin-niminen hahmo, niin tässä on hahmo nimeltä McAnal Lovin, joka joutuu poliisien kanssa tekemisiin siinä ja kaikkea tämmöistä. Joo, hei, mun täytyy sanoa, siis mä tykkäsin tästä komediasta. Ihan hyvä komedia, ihan onnistunut komedia ja nauroin jopa monessakin kertaa. Ja aina on hauska nähdä alastomia naisia ja sitten härskejä pilluvitsejä siinä sitten. Mä annan tälle 2,5 tähteä. Ja kyllä mä sanoisin, että kannattaa ehkä se alkuperäiset elokuvat mieluummin katsoa kuin tämä, mutta tää oli yllättävän hyvä, siis kaikesta huolimatta, paljon parempi, mitä ajattelin etukäteen sitten, joo. Mutta se Craig Mossista. Sitten mennään toiseen Craigiin, eli tämmönen äijä kuin Craig Mazin, joka ohjasi tämän 2008 vuoden elokuvan sitten Superhero Movie. Eli nimestä varmaan voi kaikki päätellä sen, että tässähän parodioidaan sitten supersankareita. Tässä kannessa lukee, että Scary Movie ja mies ja alastonaiset tekijöiltä. Eli tässähän oli David Zuckeri ja Abrahams, ne oli tuottamassa tätä. Ja tämä Craig Mazin on sitten käsikirjoittanut Scary Movie 3 ja 4 elokuvat.
Ja jos katselitte sen mun ja Apassin arvostelun noista Scary Movieista, niin varmaan voitte päätellä, että mä en ollut mikään Scary Movie 3 tai 4 isoimpia faneja kyllä sitten, mutta miten tämä Sally sitten suoriutuu tästä ohjaustehtävästä? Tämä oikeastaan parodioi Spider-Mania, että tässä on vähän tämmönen nörttiukkeli sitten, joka menee sitten kouluun tämmöisen luokkaretken kanssa sitten tutustuu sen geenilaboratorioon, mitä muuten Brent Spinner vetää siinä, niin siellä sitten semmoinen sudenkorento puree sitä, semmoinen geenimanipuloitu sudenkorento. Ja sitten yhtäkkiä tämä mies huomaa, että sillä on supervoimia ja se on sittenkin tämmöinen omaa sudenkorennon voimia pystyy muuttumaan, pystyy kiipeilemään seinässä, mutta hän ei osaa lentää. Se on iso miinus siinä sitten, paitsi ehkä vähän lopussa siinä. Sitten vähän spoilasin tässä. Siitä tulee supersankari nimeltä Sudenkorento. Ja sittenhän tässä on samasta firmasta sitten lähtöisin tämä superpahis nimeltä Tiimalasi sitten, joka oli tämä ilkeä johtaja. Ja se saa sitten semmoinen ruiskeen, koska se oli sairas, että sillä on jotenkin sellaista saa supervoimat, mutta sen pitää imeä elinvoimaa toisista ihmistä tällä. Joten tässä on se tuppi valmis, eli sudenkorento vastaan sitten tämä Tiimalasi. Ja totta kai sitten tässä on tämä Mary Jane vastine on kanssa sitten tämä Love Interest, että paitsi että sudenkorennon pitää taistella tätä Tiimalasia vastaan, niin sen tarvii myös voittaa tämän naisen sydän sitten, jolla on tämmöinen jockey douchebag poikaystävä. Ja kuten kannesta voidaan huomata, tässä on myös Leslie Nielsen ja sitten Pamela Anderson. Tässä on juonen käänteenä semmonen, että tämä sudenkorento vähän sitten löytää tämmöteen supersankari porukaan sitten. Vähän tämmönen X-Men tyylinen. Niillä on semmonen X-Men tukikohta siinä sitten. Ja siellä oli toi näkymätön nainen, oli tää Pamela Anderson. Ihan tyyliin joku 2 minuuttia cameo-rooli. Mutta Leslie Nielsenillä oli yllättävänkin iso rooli sitten tässä. Se oli tämän sudenkorennon oliko se isä, se oli isoisä sitten, että se asuu vähän sellainen höppänä äijä siinä sitten. Niin siitä sai ehkä eniten vitsejä. Kyllä Leslie Nielsen näyttää vähän siltä, että se on, ei oikein ehkä ymmärrä tätä materiaalia, missä hän on sitten. Ja tässä tehdään sitten kaikista näistä Marvel- ja X-Men-tyypeistä parodiaa. Tässä oli toi Wolverine ja mitä kaikkea tämmöistä, niin en mä tiedä siis. Vähän sama juttu, mikä oli ongelmana tuossa Scary Movie 3 ja 4, niin hirveä yritys on koko ajan. Mutta kun ongelma on siinä, tää ei ole hauska. Tää ei ole hauska. Siis siinä missä tässä Knocked Up Movies oli monta oikeasti toimivaa vitsiä ja sellaista härskiä vitsiä tällä. Tää on kiltisti tehty elokuva. Ihan Scary Movie 3 ja 4. Tää ei mene ikinä päätyy missään. Ja oli pieruhuumori, semmoinen pitkä pierukohtaus, missä se yksi mummu pieree pilaa niiden romanttisen hetken. Siinä tulee. Sitten Leslie Nielsenkin taisi pierasta siinä. Että tää on se huumorin taso tässä kyllä. Että en muistaakseni nauranut. Nauroinko mä kertaan? Ehkä lievästi hymähdin. Ehkä pariin kertaan tässä. Että se on todella huono saldo kyllä komediolle. Oliko tää parempi kuin Scary Movie 3 tai 4? No ei kyllä ollut. Että ihan samaa paskakastia kyllä. Siis ainoa hyvä puoli tässä on se, että nämä on tosi lyhyitä. Kuten tämä, niin 70 minuuttia lopputekstit alkaa pyöriä. Tää oli ehkä just joku 76 minuuttia. Tässä lukee 87 minuuttia, mutta kyllä näissä oli kaikissa aina pitkät lopputekstit, mikä on niin armeliasta kyllä. Joo. Ei jatkoon, siis 1,5 tähteä tälle. Että vitussakaan en suosittele kyllä Mutta, jumalauta, sokerina pohjalla, oi saakeli. Ja sitten vielä todellakin kirsikkana kakun päällä, ei jumalauta, siis tää on todellista paskakomediakesä matskua, siis kakkakomediakesä 2026. Tää on varmasti ehkä huonoimpia, mitä mä nyt oon nähnyt tässä. Disaster Movie vuodelta 2008, ja tässä on peräti 2 ohjaajaa tarvittu paikalle. Jason Friedenberg ja Aaron Seltzer. Ja nämä samat herrasmiehet on tehnyt semmosia kuin Date Movie ja sitten Epic Movie. Niitä mulla ei tässä ainakaan tällä hetkellä listalla ole, ja olen kuullut, että nämä on ihan vitun paskoja, siis kummakin. Ja siis tää Disaster Movie, joka sit yrittää
tehdä parodiaa katastrofia elokuvista, niin tää on oikeesti, siis ei vittu mitä paskaa, siis herran jumala. Kehystarina on semmonen, että tässä on tämmönen äijä, oliko se Aaron vai mikä sen nimi oli sitten, niin se näkee unta, että Amy Winehouse niin kuin sitten esihistoriassa niin kuin, kertoo hänelle ennusteen, että tänään sitten maailma loppuu. Mä en tajua, mikä tämän alkukohtauksen funktio on. Tämä on äärimmäisen epähauska. Siinä on niinku kaikki niinku outoa tapahtuu. Absurdius on niinku se komedian ydin näissä elokuvissa, näiden kahden sällin elokuvissa. Ja sitten tämmöinen vaan niinku heitetään jotain, tiedätkö? On Indiana Jones, on niinku, tiedätkö, Alvin ja Maa-oramat, on Michael Jacksonia, on kaikkea niinku tämmöisiä supersankareita. Mä itse asiassa ihmettelin, kirjoitin tähän ylöskin oikein tänne Videospace-arvostelulta, miten nämä on saanut käyttää niinku Iron Mania, Kung Fu Pandaa, Hulkia ja Hellboyta. Mutta siis tämmöisiä vähän niinku vaan niinku name-droppaillaan kaikkia tämmöisiä niinku tunnettuja sankareita tähän. Mutta se juoni sitten jatkuu siitä, että se nähnyt sen unen siitä Amy Winehousesta ja käykin ilmi sitten, että se oli ihan totta se uni. Sen tyttöystävä on nimeltä kans Amy ja sitten ne on satteet synttärikemut, missä tapahtuu kaikkea crazyä. Ihmiset bailaa ja siis täysin mihinkään liittymättömiä, muka hassuja juttuja, niin kuin ei naurattanut, ei sitten niin kuin pätkääkään. Ja sitten se tässä on niin käytännössä 4 isoa kohtausta. Se alun bilekohtaus, sitten kadulla tapahtuva kummallinen tämmöinen joku, miksi se sanotaan street dance? Siis, kun niitä oli jossain vaiheessa tuli niitä tämmöisiä street dance-videoita. Mä en tiedä mikä se ilmiö on. Mua ei vittu kiinnosta semmoinen. Tässä on ilmeisesti parodioitu sitä, että siinä on tanssivia ihmisiä. Ja sitten get this. Sieltä jostain syystä sieltä maan alta tulee sitten viemäristä semmoinen prinsessa. Semmoinen hihittelee. Ja se prinssi sieltä. Ja sitten se prinsessa jää sitten hengailee heidän kanssa. Meteoriitti alkaa tippuun, tornado ilmestyy ja sitten tällä jätkällä tulee mieltä, oh shit, meidän pitää mennä pelastamaan tää Amy, mun tyttöystävä sitten, kun se on siellä jossain museossa sitten niin kun mennyt pakoon näitä meteoriitteja. Sitten seuraava kohtaus tapahtuu, niin kun se on täysin käsittämätön juttu, se on se Alvin and the Chipmunks, niin ne niin kun esittää sitten tanssiesityksen. Miksi vittu se kaikki tanssii tässä? Mä en tajua. Ne esittää sitten varastossa tanssiesityksen, mikä on absurdi, se ei ole hauska. Ja sitten ne yhtäkkiä ne chipmunksit alkaa käymään tämän porukan päällä. Se on se 3. set-piese. Siinä vietetään tosi paljon aikaa. Mä en vittu ymmärrä. Ja sitten viimeiseksi lopussa sokerina pohjalla ne menee sinne museoon siellä. Ja sitten tulee tää niinku tämmönen niinku, mikä se oli se leffa, se Ben Stilleri, se Night at the Museum, niin ilmeisesti se parodioi sitä filmiä. Mä en ole ihan varma, onko mä ikinä nähnyt sitä Night at the Museum. Eikö sitä ole 2 elokuvaa? Mä aloitin se parodiai sitä, että loppuaika mennäänkin siellä museossa sitten, missä kaikkea niin kuin tämmöisiä historiallisia hahmoja herää eloa, että siellä oli se mä taisin kirjoittaa se ylöskin, no spartalaiset on siellä, Beowulf, Michael Jackson oli jostain syystä auton takaluukossa pikkulapsen kanssa ja sitten apinan kanssa. Se oli ihan hauska, joo. Siihen mä vähän hymähdin kyllä. Se oli jotenkin niin mauton. Niin Batman oli kanssa tässä matkan varrella. Miten sitäkin saatiin käyttää tässä? Batman oli sanonut, että joo vittu mä lähden vittuun täältä, että en mä teitä lähde pelastamaan niin kuin tätä kaupungista. Night at the Museum. Kaikenlaista absurdia tapahtuu museon puitteissa. Tavallaan se oli ehkä ihan jossain määrin kiinnostava näin niin kuin visuaalisesti se kohtaus, mutta tästä on turha etsiä mitään vitun punaista lankaa. Tässä ei ole kauheasti mitään hauskoja juttuja. Kauheasti mitään. Ei siis juuri ei ollenkaan. Mä hymähdin vaan kuinka epäsoviannaisia jokut jutut on. Se hyvä puoli oli, että tää on niin kuin taas R-ratingin komedia. Tässä kiroillaan ja nyt en jaksa muistaa, oliko tässä alasta, mutta ainakin vähän pukeisia naisia tässä oli kyllä, mutta ei tainnut olla kyllä niin kuin ihan niin kuin mitään alasta, mutta kuitenkaan kiroilusta plussaa, naisista plussaa, mutta kaikki muut ihan vitumaista paskaa, siis hyi vittu. Mä en ymmärrä, miten nämä miehet on saanut tehdä ainakin 3 tämän tyylistä elokuvaa sitten näitä. Puhuin siis näistä ohjaajista, Epic Movie, Date Movie ja sitten Disaster Movie. Mun täytyy melkein kyllä saada nämä käsiini vielä tää Epic Movie ja Date Movie. Siis jos nämä on yhtään niin huonoja kuin tämä Disaster Movie, niin siis tää on jotain uskomattoman paskaa. Siis uskomatonta vitun paskaa. 1 vitun tähti, eikä ei yhtäkään vitun tähteä
Ei enempää tälle, ei puolikasta, ei mitään. Siis niin kun, jos antaisin 0, okei, vois puoli tähteä antaa, mutta annetaan nyt 1 tähti näistä edellä mainituista plussista, niin sitten niihin vedoten, niin annetaan 1 tähti. Hei Jumala, Herra Jumala. Hei Herra Jumala, ootko sä nähnyt? Ootko nähnyt Disaster Movie tai ootko nähnyt Superhero Movie tai Knacked Up Movie? Kerro se mulle kommenteissa ja mun täytyy nyt lopettaa tää video täältä. Ihmiset ihmettelee, mitä helvettiä siellä karjutaan. Kiitos, että katsot. Seuraavaan Kakkakomedia kesän video sitten täältä. Moi!